suukkoja ja säröjä sukupolvisuhteissa, kirja isovanhemmille. Nahka luodaan uusiksi, kun vanhemmasta tulee isovanhempi. Ja lopputulos yllättää lähes aina. Kaksi seuraavaa tarinaa kertoo yhteen törmäyksistä. Kävin lapsuuden kodissani. Kahvipöytään katettiin paikka kaikille muille paitsi siskolleni. Äiti laski ääneen montako kuppia pitää kattaa ja kattoi yhden vähemmän. Äiti osoitti sanattomasti, että henkilö, jolle ei kateta, on ei-toivottu. Menin tapaamaan lapsenlapsia, pakkasin auton täyteen ruokia. Minä totesi vain, aivan turhaa kaikki, ei ole mitään käyttöä. Kirja kertoo monenlaisia tarinoita isovanhemmuudesta. Riitojen jälkeen anteeksianto on vaikeaa, mutta tuo usein rauhan. Parhaimmillaan isovanhemmuus onkin loppuelämän jälkiruoka. Kirja löytyy kirjastoista ja Väestöliiton verkkosivuilta.